No niin, David Ramanringaye tai Dave. Kerrohan nyt ensinnäkin tervetuloa Honkaa, Esport Honkaa. Miltä nyt on nämä ensimmäiset viikot oikein vaikuttanut? Kiitos. Ihan hyvältä on tuntunut. Hyvät olosuhteet ja hyvä valmennus ja hyvin jätkiä. Niin mikäs tässä pitkän loukkaantumisen jälkeen? Niin hyvä paikka olla. Niin pitkästä aikaa tosiaan nyt pääsit kentälle. Pelasit kentällä PKK vastaan Hongan paidassa. 1-0 voitettiin. Mitä kaikkea sulla on kerrottava tästä pelistä? No siis, tosiaan 9 kuukautta ensimmäinen peli, niin lähdin vähän sillä ajatuksella, että katsotaan mitä tässä tulee. Ei se hirveän hyvät näyttänyt vielä, mutta ihan hyviä juttuja. Sai pitkästä aikaa vähän peliaikaa, niin kyllä se tosta lähtee. Että olihan toi, no eka puolen aika pelattiin ihan ok. Sitten toi toinen, saatiin maali siihen, mutta sitten se oli vähän hurumheimeininki. Osittain se oli munkin syytä, että mä olin siinä kymppimestalle, että olisi pitänyt vähän enemmän puolustaa, mutta ei oikein bensa riittänyt enää tuohon loppuun. Kerrohan se ihan sun minkä takia Honka, minkä takia sä valitsit Hongan? No siis just tuon pitkän loukkaantumisen jälkeen, niin mä ajattelin, että se on parvi mennä johonkin hyvään joukkueeseen, pelaavaan joukkueeseen, kun sitten jonnekin ehkä vähän korkeammalle tasolle, mutta ei niin hyvään joukkueeseen. Niin kuin, et se on se lähinnä se syy, että tässä pääsee paljon olemaan pallon kanssa ja pelaava joukkueen, niin siinä pääsee nopeammin siihen pelituntumaan takaisin. Ja pääsee kehittyä kaikkea sellaista. Niin, ja kaikkea sellaista. Diba daba. Niin, kun uutena pelaajana oot ja tuut Honkaan, tosiaan sulla on Honka-taustaa. Joo. Kerro vähän siitä. No siis, no Espoostahan mä lähtöisin, että mä olin 89, FC 89 nuoruuden, ja sitten mä tulin, olis mä se, en muista minkäänkään, mutta 12-13-vuotias mä tulin tänne näin Honka Baseliin, ja meillä oli siinä hemmetin kova jengi ja varmaan parhaat pari kautta koko elämästäni ollut siihen aikaan. Silloin meillä oli tosi kova jengi ja Honka oli menossa ylöspäin. Tässä on taas uusi nousu lähdössä, niin hyvät muistut niistä. Et onhan siitä aikaa. Ei tää ollut samanlainen meistä silloin kun mä itse pelasin täällä viimeksi. Et silloin musta tuntuu, että me pelattiin täällä vanhaa puolella, missä on nyt tekonurtsi. Eteenpäin on menty. Ihan kiva olla backiin Hongan väreissä. Mulla on muutama kuva niistä ajoista, kun mä pelaan. Niin sellainen nostalginen fiilis olla takas. Ihan loistavaa. Hei, vielä loppuun. Mitä terveisiä sulla Honka-mielisille, Honka-faneille, Honka-pelaajille, kaikille näille? Kerro vähän, mitä kerrottavaa sulla on. No siis, vaikka ehkä osalla on jäänyt vähän huonompi maku Hongasta näissä viime vuosien tapahtumien johdosta, niin unohtakaa ne ja tulkaa tsiikaille, että täällä on uusi meininki ja hyvä meininki, että honkalaisiin voimiin lähdetään taas nostaa tätä ylöspäin. Ja mulla on niin paljon mulla on itse asiassa Honka kolista, jos on näitä perustaja äijii tuttuja, niin niille varsinkin terveisiä, että kerätkää taas lisää porukkaa katsomuihin ja pidetään hauskaa. Kiitos. Hyvä, kiitos paljon. Tsemppii meille.